So, S, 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 F. U. Ei sovi tupla U. N meillä on. N. Ettekö tosiaan osaa kirjoittaa nopeammin? Toki, herra Väpli. Jos vaan tarvitaan, niin kyllä minä nopeammin osaan kirjoittaa. No pistäkää sitten vauhtia ja pitäkääkin kiirettä. Minä poikkean pienellä välipalalla aliupseerikerholla, joten toimittakaa ne paperit suoraan Everstille. Suoraan Everstille, herra Väpli. Se vaan tässä nopeasti kirjoittaessa virhelyöntien määrä kauheasti kasvaa kyllä, mutta kiire on kiire. Mitäs me mitään? Hyvät herrat, katsellessani teitä minä en voi välttyä ajatuksella, että korkeammalta taholta minua rangaistaan jostakin syystä. Herra Eversti, saanko puhutella? Älkää lisätkö taakkaan juuri nyt. Teidän vuoronne tulee kyllä. Minulla on nimittäin tässä edessäni Vänrikki Naaperon tekemä ehdotus harjoitusten ja kovapanosammuntojen uudelleen organisoimiseksi pataljoonassa. Minä ajattelin lukea siitä teille joitakin kohtia. Vänrikki Naapero aloittaa muistionsa näin. Kilks, pyöji joudi jemnas, ratskats, siervude, liivaks treksi, dela ajatseks glyö. Ja samaa selkeä linjaa jatkaa noin 7 sivun verran. Mainiten muun muassa sivulla 5 näin. Tservuske haidis, olm limatu tjero, dök dek blä, krskskks, natjuk, blobrien, je, vuora olji. Herra Eversti, on tapahtunut joku kaamea erehdys puhtaaksi kirjoitusvaiheessa. Sun tunnen mä kuumentuneen, sin vallases kaiken nyt mä teen. Pian teet se sinäkin, ketä tahtoo kumpikin, nyt syksy sukkula Venukseen. Sukkula Venukseen! Mut kuule, Keräisen Ritvasta vielä kamala, et ikinä arvaa. Me ei tunneta näitä ihmisiä, me ei tiedä. Viime perjantaina Ulmasen Sari. Sarihan on oikein nätti, mutta hirveän hankala ihminen. Neitsyt kun on. Siis horoskoopilta ei muuten. Kaikkea se tietää, mutta minähän tätä en tiedä. Okay. Mut kuule, Sari oli nähnyt kuule, kun Keräisen Ritva nousee tummaan autoon, takapenkille, vieras mies ratissa, ei paikkakuntalainen kuule, tämä mies oikein nousee ulos ja avaa oven Ritvalle. Ja Ritva oli kuule oikein hymyily. Ai kamala. Virhe. Rasinkankaan kosto tulee olla ihan kauhea. Ja nyt teillä on vastassa koko yhteiskuntajärjestelmä. Herra Broman, te käytätte väärää pronominia, ei teillä vaan meillä. Hei Hautamäki, miten tommosen kullan voi vaihtaa käteiseksi rahaksi? Ihan helposti, mutta meillä on yksi ongelma vaan. Mitä? Meillä on lääkkeet loppu minulla ja mulla sekoo kohta päälle. Älä nyt vielä mihkas sekoo. Ostetaan sulle aspiriinia tai basimyssiä jotain. Hakkarit oli selvästi kehittelemässä jonkinlaista kuprua. Miten niin? No, onko teillä aavistustakaan siitä, minkälaisiin ongelmiin tollanen kultamäärä voi johtaa? Eihän sitä voi edes myydä. Sä oot kiittämätön Pelle. Takarontissa on semmonen kultamalli, millä sä voit ostaa Sirkus Sarjolan norsuneen päivin. Teille ei riitä se, että te olette epäeroottisia ja haisevia elukoita, ei. Te olette kaiken lisäksi vielä tyhmiä. Nyt jumalauta! Käde!
Kiitti vaan kahvesta. Mulla olisi kuule sulle yksi homma. Jaa. Menisikö siinä kauan? Riippuu siitä, miten kätevä sä oot. Mä en oo yleensä kätevä juuri missään. Tuo mun kamarin vaatekaapin ovi on vähän linussa, eikä tuo meiti mämmikoura osaa tehdä sille mitään. Tuus kattoo. Häh? Ja nuo saappaat kyllä saat jättää ulkopuolelle. Juu, niin. Tarttisikohan mä jotain työkaluja? Eiköhän sulla ole kaikki mukana. No vai. Sä oot herättänyt musta naisia. En minä ole ketään herättänyt. En kyllä hyvin hiljaa on koittanut olla. Sä oot ihan hassu. Sä oot mulle aamurin nuori. Jaa. Saanko mä kysyä, onko sä kuumeessa? Mistä sä puhut? Ai mistäkö? No et sä oikeesti muka muista. Hävettääkö sua noin paljon? Eikäkö... Sä nyt varmaan oot kuule erehtynyt potilaasta. Mä sanoin jo, että mä oon täällä lääkärinä. Enkä mä voisi tällaisessa asiassa erehtyä. Sä aiheutit mulle rohkealla oraalipetingillä prekoitaalin orgasmin. Joo. Sä sytytit mun genitaalireaktioissani postkoitaalisen sekundäärisen euforiasymptoomin. Mitä? Ei kai kukaan oo ilmoittanut siitä poliisille. Miksi? Et sä oo mitään pahaa tehnyt. Päinvastoin, sä oot tehnyt mut maailman onnellisimmaksi. Milloinka? No silloin mun luona. Nyt mä vasta huomaan, että miten hekumassa säkin oot ollut, kun sä et muista mitään. Missä Heku on ollut? En oo, kun ihan tällä paikkakunnalla on pyörinyt koko ajan. Jarno, pidä mun kädestä. Ei sun tarvitse mua pelätä. Me ollaan koettu ihana yhdyntä. Tai montakin. Voi hitsi. Mitä? Voi hitsi. No mitä? No eikäkö mä vaan tuossa vähän ajattelin, että ollaanko me mahdollisesti pantukin. Nyt täytyy kriisitilanteessa, jollaiseksi tämäkin nyt on mitä pisimmälti luettavaa, pidettävää pääkuulle kylmänä. Jos nyt ei olisi näin kiire, niin me laulettaisiin joku mielialaa kohottava yhteislaulu, mutta siihen ei ole nyt aikaa. Helkkari.